lahjakas artisti ihmisille soittamaan sähkökitaraa. Jos voisin tänään juhannuksena sen. Voisiko sit siinä oikea soundi? Just se soundi mitä haettiin, se on semmonen varsinais-suomalainen soundi, jos tarkkoja ollaan, niin turkulainen soundi. Tää Ressu Redfordin soundi. Kyllä, vain elämää ohjelman matskulla jatketaan. Tämän esitin siellä itse. Ressu kysyi aikoinaan tärkeän kysymyksen, kuka on se oikea? Olen etsinyt sinua liian kaukaa. Etsinyt, miettinyt sun nimeä. Ja nyt varoittamatta edessäni seisoo. Ilman värenee jo askel pimeää. Kadun kaupungin ovat pitkiä ja suoria. Niin moni tarjoaa vain pelkkiä kuoria. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikea. Niin moni tulee vastaan. Tule lähemmäksi, nyt minua etsit. Katu kapenee, matkaan sijoittaa. Ja vasta tien päässä, ehkä sua odotan. On sydämeni, niin pitkä matka. Mä tarvitaan aputa. Kaupungin on pitkiä. Muistakaa, kiitos Janne. Kiitos. Saat soittolehdykäänkin. Sulle kädet riitämään. Sovitko tähän arvopesän päälle? Kiitti hei. Nonni. Vieläkö te jaksatte pari biisiä lisää? Hyvä. Hyvä, olisi ollut nihkeä jos ette olisi, kun meillä on pari jäljellä vielä. Meni sen verran Joneihin tosta yhtiöltä nimeltään Roope Salminen ja Koirat, että hän haluaisi vähän Stigiltä jeesiä ja otettiin siihen mukaan myös toinen nuori nouseva rap-yhtiö nimeltään Teflon Brothers. Täällä osa jo kuuluu, ne on ihan lahja. Vitu yks, kappaleen nimi on Vitu yks Man. Katsotaan löytyykö Stigille ja Aromipesät myös jotain mukavaa ylläriä.